Vanhustenviikon valtakunnallinen teema on luonto antaa voimaa. Ja tämä sama teema on tässä minun esityksessäni. Sisältö on seuraava. Suomen ainutlaatuinen luonto, lapsuusmuistot herkistävät. Luonto puhuttelee, ihastelee ja ihmettelee. Virkisty ja voimaannu. Suomen luonto on monella tavalla ainutkertainen. Täällä on metsiä, tuhansia järviä, kauniita luonnon maisemia ja monimuotoinen ja ainutkertainen eläinlajisto. Nämä tunnusmerkit nostivat Suomen pari vuotta sitten maailman parhaaksi luontomatkailumaaksi. Ja toivottavasti nyt entistä enemmän tämän koronankin opettamana löydämme tämän oman luonnon. Suomessa on lentomatkailu, yksityinen lentomatkailu suurempaa kuin missään muualla maailmassa. Eli me varttuneet ihmiset lennämme tuonne muualle maailmaa katsomaan luontoa ja muita asioita, kun se on parempi asuisena ja monimuotoisena tässä meidän ympärillämme. Suomen kansallisaarre lepää näissä metsissä, jotka muodostavat kolmanneksen koko maan pinta-alasta. Erityinen erikoisuus meillä on hyvin selvä vuoden aikojen vaihtelu. Se on täällä selvempää kuin muualla maailmassa tuolla etelämpänä. Ja Etelämantereella ei asu ketään, niin siellä ei vuoden aikojen vaihtelua ole kukaan kokemassa. Syksy on nyt läsnä. Voidaan sanoa, että Suomen luonto on värikkäimmillä ja kauneimmillaan juuri nyt syksyn aikana. Syksy on kesän kasvun kierrätyksen aikaa. Kuinka perusteellisesti ja kauniisti luonto osaa sen tehdä. Syksyn värit, syksyn tuoksut. Ei uskoisi, että se on luonnon jätehuollon aikaa. Ei ihmisen tekemä jätehuolto pysty tämmöiseen. Ja talvi, silloin luonto lepää ja silloin voimme luonnon hiljaisuudesta nauttia. Ja keväällä kaikki herää eloon, uuteen kasvuun ja pajut ovat siitä airueina. Ja kesä tuolla muualla maailmassa etelämpänä luonto kukkii kerran vuodessa suunnilleen, eli keväällä, mutta Suomessa luonto kukkii koko kesän ajan. Värit vain vaihtuvat keväästä syksyyn. Ja nyt kun on vanhusten viikko, niin meillä monilla palaa mieleen ne lapsuuden ajan luontokuvat. Silloin lapsuudessa muodostuu ihmisen luontosuhde, joka kestää sitten elämän läpi. Minä olen saanut elää kodissa, jossa vanhemmat ja sisarukset tukivat tätä luontosuhteen muodostumista. Kuljen kesät veljeni kanssa metsässä. Ensin kiikarikaulalla keväällä ja sitten kun tuli lämmin kesä, niin perhosaavi kädessä. Ja sieltä on kyllä monia muistoja, jotka nytkin kun tuolla luonnossa kulkee, ne oikein pulpahtavat esille. Lapsuusmuistot herkistävät. Ja tämä on näkymä, joka monesti palaa mieleen. Kotona lapsena kiipesin monesti kotikoivuun. Minä halusin nähdä lähipuiden yli näkyvän sinisen metsän. Sen näkymä
sen näkymän, josta kerrotaan runoissa. Oliko se lapsuusmuisto nimeltään? Ja se metsä oli maailman sinisin ja vehreän se nurmikkorinne. Yhä vielä unissani vaellan mä kauas, kauas sinne. Ja siellä oli maailman kauneimmat ne sinipunakukkaiset pellot. Niin heljästi helisei kirkon kellot kuin siellä ne sinikellot. Ja mä muistan ne koivut rittuvaiset siellä viheriäisessä haassa. Ei missään niin valkeita koivuja kasva kuin kaukana lapsuuden maassa. Ja koivujen läpi ei milloinkaan niin taivas loistele seessä. Sen alla yhä unissani vaellan. Ja mulla on silmät veessä. Tässä on näkymä kesäiseen aamuun. Edellä ajatukset lensivät kymmenien vuosien takaisin tapahtumiin sinne elämän aamuhämärään. Ja kun muistelemme lapsuuttamme ja nuoruuttamme, niin tuo unohduksen usva peittää monet ikävät tapahtumat ja aikakultaa muistot. Noihin kultaisiin päiviin ajatuksemme kääntyvät usein ja niitä muistelemme. Kotipiha kulkee mukana. Tässä on aurinko laskemassa. Olen aikaisemmin kapinoinut sanaa elämänkaari vastaan. Ajattelin, ettei elämän loppupuoli ole alamäkeä, vaan sekin on täyttä elämää. Nyt tuo elämänkaari-sana tuntuu paljon sopivammalta, mutta ei elämän loppupuoli ole kuitenkaan alamäkeä. Eikö se ole myötämäkeä? Luonto puhuttelee. Mitä sieltä lapsuudesta, mitä eläimiä, mitä lintuja muistuu mieleen? Minulla melkein ensimmäisenä tulee tämä kiuru, joka hyvin iloisesti laulaen kohoaa suoraan ylöspäin ja häipyy lopelta taivaan sinne niin, että laulu vaan kuuluu. Ja pisin yhtä mittainen laulu onkin kiurulla kokonaiset 58 minuuttia. Mä muistan yhden tapauksen. Mä löysin pikkupoikana kiurun, joka oli takertunut tuosta pitkästä takakynnestä piikkilanka-aitaan. Ja se ei päässyt siitä lentoon. Minä jouduin irrottamaan sen ja minä jouduin katkaisemaan sen janteen, jolla se oli vielä kiinni. Tämä ehkä ei olisi jäänyt mieleen, mutta se jäi mieleen. Kun tuo kiuru aloitti heti sen iloisen liverryksen. Ja pikkupojasta tuntui, että siinä laulussa oli mukana kiitosta ja iloa. Ja se jäi mieleen. Vieläkin sen muistan. Toissa kesänä seurasin törmäpääskyjen elämää. Tässä 5 poikasta katsoo ulos pesästä. Odottavat emoa pesälle. Ja se emo tuli. Ja kelle emo antaa sen hyönteispallon, joka sillä on tuliaisena? Tuolleko, joka kurottaa pisimmälle ja aukaisee suunsa suurimmaksi, niin kuin meille koulussa ja vielä biologian luennollakin opetettiin. Ei vaan se katsoo sinne taakse, aivan sinne perälle. Siellä on se nälkäisin poikanen, joka sitä ruokaa eniten tarvitsee.
Ja tuo etumainen poikainen joutuu katsomaan sivusta. Ehkä sekin sitten joskus seuraavalla kerralla saa jotakin. Emo lensi pois. Mutta sitten siihen tuli odottamaton vieras. Varpushaukka. Mutta emo äänähti ja poikaset pakenivat sinne metrin syvyydelle turvalliseen pesään. Ja emo varoitteli koko ajan. Varpushaukka jäi siihen pesäluolan suulle odottamaan, mutta ei ne poikaset kurkistelleet. Ja haukka lähti sitten pois. Tässä on se Suomen kansallislintu. Niitä oli tuossa tulomatkallakin pellolla vielä. Ja on vielä tovin aikaa, niin nimittäin nämä joutsenet ennakoivat jäiden tulon järven ja lähtevät joskus ihan niin kuin edellisenä päivänä vasta lentämään. Ja tässä huomaa tuosta värityksestä, että nämä ovat nuoria joutsenia. On tummaa väriä tuossa toisessa. Ja joutsenet, kun löytävät kumppani, niin ne ovat vuoden ajan kihloissa. Ei tule vielä pikkujoutsenia. Mä muistan, kun tämmöinen nuori joutsenpari Mökkijärvellä tekisi tuommoisen sydämen kuvan ja kiersivät sitten yhdessä koko järven ympäri, ihan niin kuin olisivat etsineet jotakin. Ja ne löysivät jonkin nimittäin sopivan pesäpaikan ja tulivat seuraavana kesänä sinne pesimään. Tässä on keväinen kuva. Mitä nuo sanois? Sanoisiko tuo toinen, että vähän sinä olet ihana. Ja toinen vastaa, no niin oot sinäkin. Ja sitten yhdessä pyöritään. Mutta siinä oli toinenkin tämmöinen pariskunta vierellä. Ne sitten menivät sen eteen ja oikein kumarsivat. Ja sitten yhdessä pyörittiin piiriä. Oli mukavaa. Mutta sitten tulee tämä vaihe. Tulee ne omat huolensakin sitten joutsenille. Tässä seurasin hautovaa joutsenta tuolla Oulun vierellä. Ja yhtäkkiä sitten kameran kuvasta näyttää, siihen ilmestyy tuommoinen pikku untuva pallo tuohon vierelle. Ja siellä niitä oli useampiakin. Joutsen nousi ja poikaset menivät ensimmäisen kerran veteen ja hyvin ne osasivat uida. Sitten siihen tuli isäjoutsen. Ja siitä tuli riemu. Tuo isäjoutsen näki poikasensa ensimmäistä kertaa ja ne yhdessä läpyttivät siipiä 10 minuutin ajan. Ja kun katsoin tarkemmin sitten kuvaa, niin ne pienet joutsetkin niillä siiven tyngillä heiluttivat innokkaasti. Koko perhe oli ensimmäistä kertaa koolla. Mutta tuossa lakeudulla sitten niin oli joutsen parvi levähtämässä ja siitä lähti 2 joutsenta lentoon. Ja edessä oli voimajohto. Ja edellä kulkeva huomasi sen ja väisti, mutta jäljessä tuleva törmäsi voimajohtaja, tipahti kuolleena alas. Ja se edellä mennyt palasi takaisin ja laskeutui sen kuolleen kumppaninsa vierelle ja hetken päästä kajautti se surumielisen joutsen laulun. Ja sitten lensi sen oman parvensa keskelle. Ja kohta sitten koko parvi yhdessä kajautti sen joutsen laulun. Tuntuiko siinä oli surua mukana? Minulla on tapana aina joka kevät ottaa nämä linnut vastaan. Syksyllä hyvästellä. Ja kun olin muutama vuosi sitten hyvästelemässä siellä kotiseudulla, sinne se matka usein suuntautuu. Niin siellä näin haukan, joka kiusasi pikkulintua. Otti kiinni, päästi lentoon, otti kiinni. Se pikkulintu oli aivan väsynyt. Mä ajattelin, että
tuo on sitä luonnon tapahtumaa. En puutu siihen, vaikka ikävää katsomista tuo on. Mutta sitten kun näin, että siinä poikasella oli 2 pikkulintua, jotka hätäilivät. Se oli sen kesän poikasen emot. Eli silloin mulla keitti ja minä heitin auto-ovea auki, kun mä auton ikkunassa seurasin tätä ja hyppäsin maantieojaa yli ja mulla katkesi akillesjänne. Meitä oli 2 vaivaista siinä pellon reunalla. Sitten minä jalat ristissä ajoin kotia ja olin kuukauden ajan sisäruokinnalla, enkä päässyt jääkaapille ja laihduin 9 kiloa. Mutta sitten kun menin rullatuolin kanssa ulos, oli valtavan kaunis ruska siellä, niin minun ympärille laskeutui pieni lintuparvi. Lähimmät oli ihan tuossa vieressä ja ne lauloivat. Ja minusta kuulosti, että se oli kaunista laulua. Ja kun minulla on luettu silloin pikkusena niitä Annis Vaanin satuja, niin mä ajattelin sitten, että se lintujen laulu oli kiitosta se yhden pelastuneen puolesta. Ne linnut olivat varpusia, mutta minusta ne lauloivat kauniisti. Tässäkin minä poimin syksyn viimeiset orvokit ja vein tuohon ikkunalle ja siinä ne varpuset sitten katselevat. Tämä kuva pääsi tämän vuoden luontokuvakisassa finaaliin. Ihastele ja ihmettele. Meillä on näitä kohteita, mitä me emme aina hoksaa. Esimerkiksi yön luonto. Tässä on se pehmeä, samanttinen yö. Sieltä on aurinko nousemassa. Tämä on aivan mahtava hetki seurata siellä luonnossa. Siitä muodostuu se auringon silta, jossa katse lepää. Ajatelkaa, hyvin harvat näkevät tämän vaiheen luonnossa. Mulla oli vuoden ajan projekti, jonka nimikin oli Valoisa yö. Valokuvasin sitten. Niin aika monta yötä sitten tuolla luonnossa vietin, mutta kun alkukesällä niin yö on niin lyhyt, niin kello 3 mennessä pääsi jo nukkumaan, kun aurinko oli jo niin ylhäällä, että ei enää sinne suuntaan voinut valokuvaa ottaa. Mutta tässä on sitten se toinen vaihe, se iltavaihe, joka on vielä siis erilainen kuin tuo nousuvaihe. Vielä värikkäämpi. Mutta silloin kun meri on tyyni, niin kuin se on tässä, ja vähän väreilee, niin jotenkin se utuinen aamu siinä, niin se on semmoinen, joka sykähdyttää. Sinne se hitaasti painuu. Ei tämmöistä auringonkaarta ole tuolla etelämpänä. Siellä aurinko syöksyy suoraan tuonne horisontin alle. Mutta täällä se pysyy, siitä venekin menee ohi, pysyy ja menee hitaasti sinne ja vielä kajo jää pitkäksi aikaa. Tässä näkymässä mieli lepää. Pohjoinen erikoisuus on nämä valoisat kesäyöt. Suomen pohjoisimmassa kylässä aurinko ei laske 2 kuukauteen. Talvella on toisaalta samanmittainen kaamos, mutta se on siinä kaikessa hämäryydessä ja hiljaisuudessaan niin yhtä vaikuttava. Skandinavian ohella vain Venäjällä ja Kanadassa on tämä sama ilmiö. Ja tietenkin siellä Etelä-Mantereella, mutta siellä ei ole ketään, joka sitä katsoisi ja seuraisi. Tässä on kesäyön aurinko. Tuoda alemmaksi se ei mennyt. Saanan huipulla keskiyöllä heti juhannuksen jälkeen. Tämäkin näkymä löytyy sitten
kotona, kun katselin niitä kuvia. Ja siitä piirtyi tuosta kivirakasta tämmöinen hahmo. Näyttäättekö te mitään siinä? Mitä te näette? No, joku makaisi siinä. Siinä on väsynyt lappilainen. Yötänsä nukkuvassa. Tuohon aikaan varmaan muutkin lappilaiset nukkuvat. Eivät ole tätä ihanaa keskiyön aurinkoa seuraamassa. Mutta siellä Lapissa on muutakin ihmeellistä, mystistä. Mitä tässä näkyy? Mikä tuolta hämärästä nousee? Nouseeko sieltä käsi, joka pitää kukkaa? Ja mitä tässä on? Tässä on jääleinikki saanan huipulla. Tämä kaunis kukka, joka ensiksi on valkea ja muuttuu punaiseksi, niin menestyy ainoastaan tuolla elämän äärirajalla. Siellä se elää kukkakasvista kaikkein lähimpänä pohjoisnapaa ja nousee Euroopassa kaikkein ylimmäksi vuorilla. Ja yksi ihme on tämä Lapin tiira. Ihmelintu. Se viettää talven Etelämantereen tuntumassa. Ja talven se on erossa kumppanistaan. Niillä on elinikäinen kumppanuus näillä Lapin tiiroilla. Mutta sitten kun ne toukokuussa palaavat tänne Suomeen, tuonne meren rannalle ja sitten sinne Lapin järville, niin siellä ne kohtaavat tuon kumppaninsa ja hellivät sitten makupaloilla ensin sitä ja sitten myöhemmin poikasiaan. Onko tässä pariskunta vai kilpailevat urokset? Minun silmillä katsottuna se on ainakin pariskunta. Ja yhdessä sitten tässä mennään kohti valoa. Tämä teema kohti valoa on tässä korona-aikana jotenkin korostunut monien tämmöisen seminaarinkin aina kohti valoa. Ja nyt oli tuolla pohjoisten luonnonvalokuvaajien kuvakisassa otsake kohti valoa. Ja tämä kuva tuli siinä palkituksi. Ja kohti valoa ollaan nyt kyllä reipasta vauhtia menossa. Lapin tiirat voivat kokea 2 kuukauden yöttömän yön. Ensin tuolla pohjoisessa ja sitten talvella siellä Etelämantereen tuntumassa. Sen muuttomatka on maailman pisin koko eläinkunnassa. Se lentää elinkaarensa aikana 3 miljoonaa kilometriä, joka vastaa 4 edestakaista matkaa kuuhun. Ja saa nauttia enemmän auringosta kuin mikään muu lintu. Ja ajatellaanpa, kun nähdään näitä tuolla noin, niin ne on niitä lokkeja. Ei niitä voi, kannata niitä lokkejakaan väheksyä. Niissä on monta ihmeellistä lajia. Entä sitten? Kohta on aika ja onko se jo, jolloin nämä tulevat pihaan, piaiset. Koputtelevat ikkunaan. On aika aloittaa talviruokinta. Ja jotkut tutkijat, minäkin olen kyllä tutkija, mutta selittelevät, että ne ovat kiinnostuneita sillä ikkunan välissä olevista kärpäsistä tai mistä muusta, mutta minusta ne ovat ihan selvästi kiinnostuneita ihmisistä. Ne katsovat, että mitä siellä sisällä touhutaan ja miksei niillä voisi olla sellainen ajatus, että viime talvenakin toivat ruokaa, niin toisivat nyt tänäkin talvena. Tässä on sitten ikkunalla 2 peippulajia. Tuo tumma alempi, se pesi tuolla Tunturi-Lapissa. Ja tuo järripeippo ja tuo viherpeippo sitten niin on sellainen, joka on levinnyt tänne pohjoiseen
tänne Vieremällekin ja Ouluun saakka lintujen talviruokinnan ansioista. Ja siellä nämä kaksi, eteläinen ja pohjoinen peippo, kohtasivat meidän ikkunalla. Kurjet lähtevät. Tämäkin on sellainen näkymä, joka pitää vuosittain kokea. Eräs vanha pappa kertoi, että hän oli suolla ja siellä oli tällainen pieni kurkiparvi lähdössä muuttomatkalle ja tuntui, että ne kurjet niin ihan kumarsivat hänelle hyvästi ja näin. Ja sitten lähtivät lentoon ja hän sitten huusi, että hei, tulkaa takaisin keväällä. Pappa kertoi, että yhtäkkiä ne kurjet kääntyikin takaisin. Lensivät päälle ja kiersivät siitä ja sitten jatkoivat vasta matkaa. Ja pappa jatkoi, että hän sitten uudestaan huiskutti, hei, tulkaa takaisin ja kyyneleet olivat vaan poski. Tämä lintujen muutto, niin se on kyllä ihme. Linnut ovat silloin kaikkein näkyvimmin esillä. Siinä on nämä näkyvimmät hanhia, kurkia ja joutsenia samalla pellolla. Miksi nämä linnut eivät jää sinne etelän lämpöön, vaan tulevat pohjoiseen pesimään? Ja kyllä tässä edellisessä luontoillassa niin yksimielisiä oltiin siitä, että täällä on ravintoa. Lappiinkin ne menet, siellä on, mitä siellä on? Siellä on sääskiä. Nekin ovat tärkeitä. Muutto-ohjeet periytyvät emolta poikasille. Kartta löytyy aivoista, kompassi silmistä ja navigointia helpottava magneettiaisti nokasta. Siinä on semmoisia ihmeellisyyksiä, joita meillä ei koulussa vielä opetettu. Koko ajan saadaan lisää tietoa. Ja koko ajan muuttuu tämä muuton ihme ihmeellisemmäksi. Mutta eivät kaikki muuta. Tänne jää sitä elämää, joka on talvella aika hiljaista. Tämä on se, tuntuu, että melkein ihmeellisin eläin, joka tänne jää. Karhu. Tai ajatelkaapa, sekin on ihme, että karhu ei koe meitä ihmisiä saaliina, vaikka ne lihaa syövät, vaan ne pelkäävät meitä. On ne semmoisia nallekarhuja, kun läheltäkin katsoo, niin kuin tämäkin. Ja sitten niin, ne tankkaavat tässä syksyllä marjoja niin paljon, että saavat semmoisen rasvakerroksen, että pärjäävät puoli vuotta syömättä. Ja siellä talvipesässä niin ei niiden tarvitse käydä vessassa. Ja emo saattaa pyöräyttää jopa 4 poikasta helmikuun alussa. Ja sitten koko perhe huhtikuussa herää, kun ilmat lämpenevät. Mutta aivan siinä lähellä, siinä mikä vaatii oikein lähempää katselua, niin on oma elämänsä. Mä muistan, kun kerran huomasin lumikon tuossa ihan mun jalkojen lähellä. Ja kun mä kumarsin lähemmäksi, niin mä huomasin, että se irvistää mulle. Minä peräännyin ja sitten näin siinä omia jalkojen edessä, niin se karvattava lumikon pennun. Ja emo otti sitä niskasta kiinni ja lähti raahaamaan sitä turvalliseen paikkaan. Näin ne emot pitää huolta poikasistaan. Mutta sitten siellä lähellä on niitä ötököitä. Eli kun lasten kanssa mennään luontoon, niin siellä on kyllä monenlaista. Ja oletteko te huomanneet, että kuinka aidosti lapset suhtautuvat luontoon ja kuinka hyviä kysymyksiä, semmoisia kysymyksiä, joita me aikuiset emme hoksakaan tekevät meille. Ja muutenkin meillä on lapsista oppimasta. Eräs opettaja kysyi, että tiedättekö miksi opettajat ovat viisaita?
Ja vastasin sitten itse, että siksikö ne koko ajan kysyy lapsilta. Tuossa on Lotte-tyttö. Ja muutama viikko sitten tapasin hänet ja keskusteltiin luonnosta ja taas hän teki niitä kysymyksiä ja ajatuksia. Että mun täytyy lopulta sanoa, että kuule Lotte, että mulla on pää monta kertaa suurempi kuin sinulla. Ja tuntuu, että sä oot mua älykkäämpi. Miksi? Lotte hyvin rauhallisesti vastasi, että siksi kun se on käytetty. Parasta ennen päivä on mennyt jo ohi. Mutta sitten uusia asioita, niitä tulee koko ajan lisää. Muistatte, käytetäänkö koulussa vielä, kun opetetaan tiettyjä asioita, niin että kukkia ja mehiläisiä esimerkkinä. Niin näissäkin niin se totuus on tarua vielä ihmeellisempi. Nimittäin kun tuo kukka aistii mehiläisen surinan, niin se alkaa itse värisemään sillä tavalla, että se mehiläinen kuulee se. Ja sitten nostaa meden sokeripitoisuutta 20%. Houkuttelee sitä mehiläistä luokseen, ja näinkin pääse toimii tämä esimerkki. Ja sitten kun mehiläinen pääsee siihen kukkaan, niin se tuon reidessä olevan vasuun täyttää siitepölyllä, vie sitä pesiin ja samalla maistelee hunajaa sitten siinä kukasta ja menee toiseen kukkaan. Ja tämä asiasta tulee sinne toisenkin kukkaan siemeniä. Entä sitten nämä? Mitä me ajatellaan näistä? Oikeastaan yksi ajatus tuli tuossa jo edellä, eli nämä ovat linnuille hyvin tärkeitä ruokaa. Jopa nämä isommat linnut, tässäkin kuutamon valossa, niin tuommoinen lokki, niin se on kiinnostunut yhdestä hyttysestä. Tuommoinen pikku piste näkyy, eikö näykki? Mutta sitten näiden sääskienkin elämä on hyvin vaarallista. Näin loppukesällä niin aamukasteen aikana sen voi huomata. Nimittäin kun kaste tiivistyy pisarroiksi hämäkiin verkolle, niin ne tulee näkyviin. Tämmöiset verkot on hyttyselle turvallisia, mutta tämmöisiä verkkoja koko kesän. Ne ei vain näy silmälle. Ja tässä niin se joka paikka tuntuu metsässä olevan täynnä vaan hämähäkin verkkoja silloin kun on esillä. Ja katsokaa kuinka nätti verkko, ristikin verkko on tuossa oikeassa reunassa. Sitten on tämmöistä vähän epämääräisempää varvukin verkkoa tuossa. Ristikki kutoo joka päivä uuden verkon ja kun se on käytetty, niin se syö sen. Ja siinäkin on niin kuin kierrätystä, ei mene aineita hukka. Ja tässä on metsänpeikko, jonka hämähäkit ovat rakennelleet. Ja tämä hämäkin verkkolanka, niin se on ihme. Ei ole ihminen pystynyt niin vahvaa lankaa tekemään kuin tuo hämähäkin seitti. Tuolla ylhäällä menee voimajohtoja, teräksisiä voimajohtoja, mutta ne eivät ole niin lujaa aineesta kuin tämä hämähäkin verkko. Ja hämähäkin verkko vielä venyy 20%. Hollantilaiset ovat tekemässä hämähäkin verkosta luotiliivejä ja ovat saaneet jo pienoiskeväärin ammuksen niin pysähdytettyä näin verkolla. Mutta tuntuu siltä, että jos tehdään luotiliivenä ja se venyy, jos se luoti menee 20 senttiä jatkaa matkansa tuohon, niin, mutta se on hollantilaisten murre. Tässä on sitten lähikuva. Tuollaisia ovat nämä pienet kastepisarat, ei ne vielä pisaran muotoon painu. Jokaisesta pisarasta näkyy taustalla oleva maisema nurien päin ja kun aurinko nousee, niin jokaisesta pisarasta paistaa aamuaurinko. Ja tämä verkon kutoaminen, mä aina ihailut tuota vaimoani, kun se kutoo jotakin näin, niin se pystyy katselemaan mihin tahansa vaan ja se kutominen jatkuu. Mutta ajatelkaapa, hämähäkillä tämä lanka on tuommoista hyvin tahmaista, tarttuvaa. Niin se kutoo sujuvasti käyttäen kaikkia 8 jalkaa yhtä aikaa. Se tuntuu, ja tuosta sillä ei ole lankakerää, ulkoista lankakerää, vaan se lankakerää tulla sisällä. Niin kuin näette, niin tuosta peräpäästä koko ajan tulee uutta lankaa. Mutta tämä kutomisprosessi, niin sekin on kyllä ihme. Mä kuvasin läheltä ihan tässä kuukausi sitten
oli Marja Mettelä, niin tilanteen, jossa aito ristikki saalistaa. Tietenkin kun minä menin verkolla, niin tuli kärpäsiä ja sääskiä ja ristikki tykkäsi. Katsokaapa, miten se paketoi tuon kärpäsen. Tässä menee kärpäsen luokse. Niin sieltä ei tulekaan seittiä, vaan sieltä tulee tuore kelmua. Tämä on ihme. Mä en ole koskaan verkosta nähnyt, että Hämeenkielellä on tämmöinenkin vaihtoehto, panna tuore kelmua kärpäsen ympäri. Mä en ymmärrä, että mistä se. Eikö sitä kukaan huomannut vai? Kuinka taitavasti. Ja nyt se yhtäkkiä muuttaa yhdeksi säikeeksi ja menee sitten tuonne. Ja se on pannut myrkkyä noihin kärpäsiin, että ne ei kidu silloin, kun se paketoi niitä. Ja samalla se myrkky niin sulattaa tuon kärpäsen sisälmykset, eli se ei syö saalista, vaan se imee sen. Ja siinä on sitten monta saalista jo. Noista varmaan muutama on minun ansiota, kun toinen kärpäset sen luo. Mutta sitten niin, tässä on kyllä kanssa aikamoinen hyönteispyydys säälistä. Ja sanotaan ihan maailman parhaimmaksi saalistajaksi sudenkorento. Kun sudenkorento näkee kärpäsen tai hyttysen, niin 1 ainoastaan 10 pelastuu. Oikea hyönteisten kauhu, niin kuin näkyy tästä kuvasta. Eikö aika ilkeän näköinen? Rosvon näköinen. Mutta katsokaa vaan tätä, tuo oli tumma syyskorento, tämä on ukonkorento, niin eikö tuo hymyilee? Iloisen näköinen. Kurkatakaa miksi se hymyilee. Siksikö se on kaveri. Se on löytänyt nätin tyttöukonkorennon ja ottaa sitä peräpäällä niskasta kiinni. Ja sitten lähtee sen kanssa lentämään. Aika rajun näköistä. Mutta niin, tämä on vasta seurustelun alkua. Jos tuo tyttöukonkorento niin ei tykkää, niin se ei ala millekään. Se joutuu sitten luovumaan siitä. Mutta jos se alkaa sen kanssa, niin se ei viivyttele. Se menee heti kutemaan. Tämä kutee kiven pinnalle. Mutta katsokaapa, tässä on jännittävä tilanne. Siinä on nyt niitä Lapin tiiroja, jotka ovat niin kuin maailman taitavimpia lentäjiä. Sitten siinä keskellä näkee, se on aika pieni. Niin se on se hyönteismaailman taitavimpia lentäjiä. Siellä on 4 siipiä, joita se käyttää eri tahtiin. Eli nämä miehittämättömien lentokoneen rakentajat, kun ovat käyttäneet sudenkorentoa apuna, kun miettineet, miten ne lennokit voivat, niiden lentämistä voidaan kehittää. No miten tässä käy? Kumpi voittaa? Lapin tiira vai sudenkorento? Ja näin siinä kävi. Niitä oli useampia näitä Lapin tiiroja ja yksi niistä sai. Muurahaiset, näistä voisi puhua kyllä tunnin verran. Katsokaa mikä viline siellä pesässä on. Ja jokaisella noilla on oma tehtävänsä, ne toteuttaa tiettyä. Ja yhdessä pesäverkostossa voi olla 5 miljoonaa muurahaista, eikä niitä kukaan johda. On siellä se kuningatar, mutta sen tehtävänä on munia. Ja sitä paijata ja hellitä, jotta se munisi enemmän ja enemmän. Ja tulisi enemmän ja enemmän muurahaisia. Mutta tätä porukkaa ei johda ja jokainen osaa tehdä se omaan tehtävänsä. Sitten on mielenkiintoista katsoa yksittäistä muurahaista. Tässä niin yksi muurahainen rahaa hirtta. Jos tuo taakka niin takertuu paikalle, niin muut tulevat auttamaan ja työ jatkuu, eteneminen jatkaa. Silloin on joku paikka mielessä, minne tämäkin pitää viedä siinä laajassa pesärakenteessa. Tässä on tämmöinen väsynyt muurahainen. Toinen on ottanut sen syliinsä, kantaa sitä. Vai onko se kuollut? Jos se on kuollut, niin se vie sen muurahaisten hautausmaalle. Se ei ole siellä pesärakenteessa, koska se vaarantaa sen. Siinä tulee homeita ja kaikkea. Se on muurahaisten hautausmaa tehty pesään lähelle sille ihan toiseen paikkaan. Sinne ne kantavat ne kuolleet kumppaninsa. Tässä ne sitten keskustelevat tuntusarven avulla toisistaan. Ja muurahainen viljelee sieniä, mutta ne sienet ovat niitä maanalaisia sieniä eli ei näitä helttasieniä, mitä me poimimme. Pihapiirissäkin tapahtuu monenlaista.
Siinä on monenlaista seurattavaa. Tässä meidän talon ja ulkorakennuksen seinustaa kiipesi toukkia. Tällaisia toukkia. Jostakin sitä kaikki oli yhtä aikaa matkalla ylös. Ja mä seurasin yhtä toukkaa. Se meni sinne räystäsrakenteeseen ja jäi roikkumaan. Hetken päästä se oli tämmöinen, eli se koteloitui. Ja tuolla sisällä käy valtava melske. Sanotaan, että yksikään solu ei ole tulevassa perhosessa samassa tehtävässä kuin se oli toukassa. Ja sitten meillä pihalla lenteli tämmöisiä keltareunuksisia suruvaippoja. Se osoittaa, että ne on vasta kuoriutuneet. Juhannuksena sitten näkyi ritari Perhonen, joka laski munia noihin Mooseksen palavapensaan kukkiin. Ja sitten ilmestyi näitä toukkia sinne. Niitä oli mukava seurata, mutta tässä mä valokuvasin sitä hiukan liian läheltä. Niin se nosti tuosta pään yläpuolelta sen myrkkyruiskun esiin, jota se käyttää, kun vaara uhkaa. Ja sieltä tulee semmoista oksennuksen hajusta höyryä, joka sitten pelottaa näitä vihollisia. Mutta tässä ei se ollut auttanut. Tuo piikkilude oli ottanut tämän toukan kiinni ja siinäkin se on pannut sitä ainetta tuonne toukan sisään ja se imee sitä sitten tyhjäksi. Mutta onneksi sitten osa pelastuu ja ne talehtivat tässä kotelon muodossa ja heräävät keväällä ja niistä tulee sitten perhosia. Mä katselin kerran, istun lammirannalla ja katsoin, kun tämmöinen luhta surri pörräili siinä rannalla ja se muni eri paikkoihin siinä. Ja sitten yhtäkkiä se meni tämmöisen vähän kuin kotelon sisään ja käänsi päänsä niin lämmintä syysaurinkoa kohden ja ajattelin, että siinä se nautiskelee syksypäivästä, viimeisistä lämpimistä syksypäivistä. Mutta sitten kun mä katsoin, niin se ei enää liikkunut ja ihan heinän korrella kokeilin, niin se oli kuollut. Eli kun mä pikkupoikana surin, että nämä syksyeläimet joutuvat, ne paleltuvat kuoliaksi, aika surkea loppu, mutta tämä kuoli siinä auringon lämmössä ja valossa. Se oli saanut sen tehtävänsä toteutettua ja se oli valmis sitten lähtemään. Mutta keväällä sitten sieltä kuoriutui niitä uusia luhtasurreja. Virkistyi ja voima. Nyt päästiin vihdoin asiaan. Hoitava hiljaisyttävät lintuja laulu, veden solina ja tuulen humina. Nykytutkimukset osoittavat, että 2 tuntia vihreitä ympärillä viikossa riittää siihen, että voimme paremmin niin fyysisesti kuin psyykkisesti. Stressi vähentyy, verenpaine laskee, istuminenkin luonnossa riittää ja auttaa. Päänsärky ja hartiankipu voivat kaikota. Ja tämä oli mulle uusi, mukava viesti, että pelkästään luontokuvat voivat lieventää kipua. Huolet ja murheet kaikuvat ja vastustuskyky kohoaa. Mikä on mielimaisema? Se ensimmäiseksi mieleen nouseva itselle merkittävä luontonäkymä. Kaunis, elävä ja turvallinen, joka palautuu mieleen. Ja siellä mieli palaa yhä uudelleen ja uudelleen. Tässä on sitten kyselyn vastaukset. Kärjestyvät metsä, ranta ja mökki. Niin se näytti olevan mullekin, kun mä mietin tätä asiaa, niin kyllä mun mielimaisema on mökki laiturilta avautumaan näkymä. Ja tässä on se keskiyö. Keskiyön usva. Ja sitten se heti sen jälkeen nouseva aamuaurinko ja tuo auringon silta. Ja kun sitä auringon siltaa katsoo vähän lähempää, niin sieltä löytyy yksityiskohtia. Mitä tässä näkyy? Siinä on pieni lumpeen lehti, söpösti kultareunuksisena tuossa etualalla. Ja kelluu auringon sillassa siinä. Pieni lumpeen lehti vain, yksin kelluu veessä. Pieni lumpeen lehti vain, matalassa veessä. Eikö tämä ole joku runo taas sieltä jostain kaukaa lapsuudesta? Eläimet voivat ja ovat, voi sanoa lähtökohtaisesti, niin meidän ystäviämme. Ja tämä kuukkeli oli niitä ihmeellisempiä. Asuu se Lapin erämaassa, mutta on ihmisen ystävä. Tekin olette varmaan
kokeneet tämän. Eli leipä palaa, niin kukkeli tulee ottamaan sen kädestä. Ei viihdy ihmisasumusten lähellä. Siellä erämaassa retkeilijät sen tapaavat. Mutta tässä on sitten hömötintti. Mä ystävystyin tämän hömötintin kanssa. Mä tunsin sen aina kun se tuli mun luo. Nimittäin siinä on tuo alanokka pitempi kuin ylänokka. Se oli yhden talven siellä mökillä ja me yhtä ja toista puuhattiin. Se meni kesäksi pois toivottavasti pesimään, koska näitä hömötiaisia, uusia hömötiaisia tarvitaan. Nyt niitä on nykyään vähän. Se tuli sitten seuraavana syksynä uudestaan ja vielä kolmantenakin uudestaan. Ja lopulta se oli sellainen, kun mä menin sinne mökille, niin aukasin auto-oven, niin siellä nähti tuohon noin. Nyt tuli ruokaa. Ja me puuhattiin kaikista mä en ehkä kertaakaan, mutta yksi on se, että pitää ystävän kanssa ottaa selfie-kuvaa, niin minä laskeskelin sillä tavalla, että kun mä paan kännykän noin, niin mä näin jo valmiiksi siinä vasemmalla puolella, ja sitten kun se tintti istutaan tuo lähemmäs, niin se näkyy isompana ja se asemoituu mun viereen tuohon. Ja sitten kun mulla oli tämä valmiina, niin mä aloin oottelemaan sitä tinttiä. Se tuli siihen, ja katsokaa, vaikka tuli ihan nätti selfie-kuva. Mutta mulla oli sitten, sain kirjan, uuden lintukirjan, maastokirjan, niin mä ajattelin, että mitä mä tekisin tällä. Ja mä päätin, että mä menen näyttämään niitä kuvia linnuille. Menin siihen kotiin ensin siihen ruokitapaikalle, jossa lintuja pörräili. Ja siellä oli ennen kaikkea, eniten oli talitiaisia ja sinitiaisia. Ja mä tietenkin avasin sen sivun ensimmäiseksi ja jäin sitten odottamaan, että jompikumpi voisi tulla. Ja se tuli sinitiainen ja katsoi tätä kuvaa. Ja mä kun panin tähän Facebookiin, niin siihen tuli heti 5700 tykkäystä. Kukaan ei ole aikaisemmin hoksannut ottaa tämmöistä kuvaa, vaikka se on ihan helppoa. Tai ottaa kirjaa vähän kauhoittelee ja ottaa kuvaa siitä. Jos ei itse pysty ottamaan, niin mä oon ottanut nämä langattomalla laukaamisena, niin pyytää vaikka vaimoa, että otappa sinä kuvaa. Siinä se on se kuva. Mutta toinenkin kirja, niin katsottiin sitten sinitinnin kanssa vähän lähempää. Ja kolmaskin kirja oli ensimmäinen lintukirja. Ja siinä nämä kuvat olivat piirrettyjä. Oli jännä nähdä, mitä se sinitintti ajattelee piirretystä kuvasta. Noin. Ja huomaa, että teki tulkitsette samalla tavalla, että ei se oikein tykännyt tuosta. Ja kun katsoo lähti, ei tuo ihan kyllä oikean näköinen sinitiainen ole. Se oli epäonnistunut kuva. Sitten niin, tässä on 27 asteen pakkanen ja katsokaa vasemmanpuolista sinitiaisen silmää, se vähän kiiltää. Onko sitä kyyneliä? Paleleeko sitä? Ei sitä palele, koska sinitiaisen lämpö on kovalla pakkasellakin 40 astetta, niin se sulattaa silmäripseestä sen kuuran ja näyttää, että se itkee. Että kyllä sinitiainen pärjää, mutta mä kuitenkin ajattelin kokeilla, että jos teki sinitintille pipoon ja pyysi, että Anneli semmoisen tekee ja sehän ryhtyi toimeen ja katsokaa kuinka nätti. Ja se on heti ottanut niin sävyyn nuo väritkin. Siihen tuli sitten tuo sinitintti tuli pörräämään siihen ja minä sitten yritin panna sitä lakkia, mutta ei se onnistunut, ei se ottanut sitä. Niin, mulla oli peilikin mukana, niin olisin peilannut ja näyttänyt sille, kuinka nätti lakki silloin, mutta ei se joudut peilassa sitten ilman tätä lakkia. Mutta tästä jo näkee, että miksi se ei sitä lakkia ottanut. Nimittäin sinitintille on hirveän tärkeää se, että kuinka sininen tuo tukka on ja kuinka hyvin se on kammattu, niin se sitä paremmin pärjää sitten keväällä niiden tyttösinitiaisten joukosta ja löytää sieltä kumppanin. Niin kun katsotaan tätäkin, niin viimeisen päälle on tuo tukka siinä asemoitu. Tämä raukka vähän epäonnistuu. Siinä kameran ympärillä pyöri tämmöisiä näitä lintuja ja mä ajattelin, että mäpä annan ne kuvata toisiaansa ja tuo sinitiainen tuli siinä, mutta tämän jälkeen mä käänsin sen kameran vähän alemmas, että tulisi kuvattavakin oikeaan paikkaan. Niin siinä tuli ensimmäisenä mustarasta. Tämä mustarastas äänestettiin Suomessa niin kaudeimmaksi laulajaksi, mutta se viipyy keväällä ja talvella. Ennen kaikkea keväällä niin siellä pihapiireissä. Tuli siihen sitten sinitinttikin mukaan ja tämän mä panin Instagramiin, niin se keräsi
eri puolilta maailmaa 60 000 tykkäystä. Mutta sitten mä näitä kirjan sivuja availin ja mä sain, oliko se joku 4-15 eri lajia istuva oman kuvansa yläpuolella siinä, mutta hyvin vaikea tapaus oli punatulkku. Mä jouduin sitä kyllä oottelemaan. Siinä tuli oravakin väliin katsomaan. Mutta mä sitten ohjasin tämän oravan niin paremman lukemisen piiriin. Mutta sitten se punatulkku kuitenkin oli yhtenä aamuna. Se oli niin rohkean näköinen, että minä ihan oikeasti sanoin siellä, että ootapa vähän, minä hain kameraa. Ja minä hain kameraa ja viritin sen ja tarkenninkin oikeaan paikkaan. Ja sanoin sitten vähän epäselvästi nimittäin, että nyt mä oon valmis. Epäselvä sanonta johtuu siitä, että mä pidin yhdellä kädellä kirjaa. Toinen käsi oli tällä tavalla, että odotin sitä punatulkkua kädelle. Ja sitten mulla oli siinä kädessäni pari pähkinää tietenkin. Ja pähkinät kuuluu näihin touhuihin, niin kuin kalanpalat, delfiin ja niin poispäin. Niin, minkä mä se langattomaan laukaisi meni. Niin mä katsoin, että eihän kukaan kato ja pani suun sitten. Eli langatonta laukaisia käytiin sitten huulilla. Eli silloinkin onnistui, että yksinä homma kun tehtiin. Ja se punatulkku tuli lähelle. Noin lähelle arvasi, että mulla jo käsi tarisi, että nyt tämä täytyy onnistua, kun mä en ole verkosta nähnyt, että joku olisi pitänyt punatulkkua kädessä ja se hyppäsi siihen. Ja katselin omaa kuvansa siitä kirjasta ja vähän tarkisti tekstiäkin ja sillä ei mihinkään kiirettä. Mä otin siitäkin tämmöisen selfie-kuvan. Sitten niin siinä lintujen ruokinta-alueella, niin kun käytettiin aurinkokukkasiemeniä, niin siellä kasvaa aurinkokukkia. Ja Anneli kokousi, vaimo kokousi sinne yhteen paikkaan kukkapenkin reunalle. Eli se oli lintujen viljelmä, aurinkokukkaviljelmä. Ja siinä jo odotellaan, että alkaisivat jo kypsyä, niin saataisiin lintujen omia siemeniä sitten siinä talveksi. Mutta tuli 5 asteen pakkanen. Ja ne aurinkokukat paleltuvat. Mä tarvitsin sitten korvaukseksi niin katokorvauksena näitä kuorittuja aurinkokukkasiemeniä. Mutta kun lintujen kanssa näin läheltä seurustelin, niin pitää muistaa, että lintujellakin on omat tautinsa. Tässä on niin salmonella-taudin vaivaama. Ja tämä ei selviä, tämä kuolee. Ja se on tämmöinen hidas liikkeinen. Ja niitä on eri puolilla Suomea, ja ne tarttuu toisiinsa, tämä tauti. Ja se on hidas liikkeen, niin kannattaa ottaa kiinni ja estää, ettei tartu muihin lintuihin. Linnuilla on tunteet, niin kuin eläimillä kaikilla. Koirassa ja kissassa on helppo, mutta eläimilläkin on. Tätä on ihan tutkittu. Ennen puhuttiin vieteistä ja vaistoista, niin nyt ei puhuta niistä, tutkijat jotka eivät käytä juuri enää niitä sanoja. Puhutaan tunteista ja oppimisesta. Ja tämä kevättunteet, ne on kyllä helppo nähdä ja valokuvata tässä Talitiasta soidin menossa. Mutta sitten niin hoivatunteet, mä mietin, että miten mä niitä kuvaan, kun ihan pesillä ei saa valokuvata. Ainakaan ei saa häiritä niitä. Mä vein pääsiäisenä tipuja ulos ja jäi odottelemaan. Ja siihen tuli talitintti. Se meni yhden tipuloon ja pani jalkansa nätisti sen selkää. Ja sitten kosketteli sen tipun nokkaa. Ja kosketteli toisen tipun nokkaa. Ja vielä kolmannenkin. Se oli kiinnostunut noista tipujen nokasta. Onko tipulla nälkä? Ja sitten katsokaa tuo yksi tipu oli putoamassa, niin katsokaa mitä se teki. Se oikaisi. Onko nämä nyt niitä hoivatunteita? Eikö tunnu ja näytä siltä? Sitten pihaan tuli pari tilhiä. Niiden kanssa leikin yhden kokonaisen viikon. Ja meillä oli mukavia tilanteita. Mä ystävystyin yhden tillin kanssa. Se tuli syömään kädestä noita pihlejämarjoja, joita mä olin pakastanut syksyllä ämpärillisen.
Sitten se tuli kädelle syömään noita viljanmarjoja. Tiliä mä en ollut aikaisemmin pitänytkään kädelle. Voiko tämän lähemmäksi lintua päästä? No voi, se paijasi mua. Näytin sitten kuvaa. Mutta viimeisenä, kun mulla oli loppu ne marjat, niin viimeisenä, se oli sunnuntai-aamu, niin kun mä menin ulos, niin se tili ei tullutkaan tähän kädelle. Se aikaisempina päivinä oli tullut suoraan siihen. Kun meni ulos, niin ihmettelin, että mistä se johtui. Ja näin siellä vaatteella latvassa oli se tilipari erikseen. Sitten mä huomasin, että mulla ei ollut se musta lippalakki päässä. Mä haisen ja heti tuli. Mutta sitten mulla tuli vähän semmoinen surullinen mieli, kun ajattelin, että se tunsi se laki eikä minua. Mutta nyt alkaa se tunti, jonka lupasin olla lähellä, aika tiivistää. Paljon puhutaan niin luonnonsuojelusta ja ympäristön suojelusta ja miten voimme vaikuttaa sinne. Mutta harvoin otetaan esille se asia, mikä on niitä vaikuttavimpia toimia ympäristön luonnon hyväksi. Nimittäin se luonnon kunnioittaminen, joka lähtee sitä lapsista saakka. Eli ihastele, ihmettele, nauti ja kerro niistä elämyksistä muille. Siinä se on. Ja tätä ympäristötekoa on mukava tehdä. Se lisää myös sitä omaa terveyttä, niin kuin tuli aikaisemmin esille. Vanha taru kertoo, miten se alkukaan, kertoo taru vanha, päässä sateenkaaren on, auringolle tarkoitettu aarre suunnaton. Sateenkaaren päänken löytää, aarteen tuo hän myöskin saa. Etsimässä sitä nytkin moni taivaltaa. Tuo aarre on meidän luontomme. Se on nyt menossa ansaitsemaansa lepotilaan. Mutta kevään valo ja lämpö herättävät sen taas täyteen eloon. Mutta talvikin on täynnä luonnon ihmeitä. Ja sitä voimaannuttavaa hiljaisuutta. Sitä odotellessa ihanaa syksyä kaikille.